Moi! Mä oon Sara Kaistinen ja 18 vuotta. Mä oon Helsingistä ja mä hain tähän kilpailuun, koska mun äiti näki mainoksen internetissä ja sitten mä mietin pari päivää, että ei vitsi, pitäisikö mun hakea. Ja sit mä ajattelin, että no haetaan, että miksei, että kokemus tääkin on. Ja sitten tuli semifinaali ja sieltä pääsin sit finaaliin ja mä olin ihan, että ei vitsi, tosi hyvä juttu, että mä hain tähän. Ja mä ootan täältä kilpailulta, niin kun, että mä saan työkokemusta ja tätä kokemusta ja kaikki juttuja niin kun tulevaisuudessa, että antaa niin kun paljon mahdollisuuksia just niin kun sitä. Koska mä tykkään tehdä just tällaista niin kun kauneuden alalla ja joo. Moi, mä oon Kelly Kalonji 25V Helsingistä. Ja mä hain tähän Miss Helsingin kisaan, koska mä ajattelin, että nyt on mun hetki. Ja vaikka mä olin kattonut ennenkin noin kisat, mä en ollut oikein valmis tai sille, että mä en oikein uskaltanut niin kuin, ottaa haastetta vastaan. Ja nyt kun mä näin, mä ajattelin, vitsi, tänään on mun vuosi, mun on pakko yrittää, koska aina voi yrittää. Koska jos et sä yrittää, sä et voi tietää, onnistutko vai et. Sitten mä hain tähän ja pääsin sit kans heti Saran kanssa siihen noihin karsintoihin ja pääsi suoraan finaaliin. Ja on ollut tosi tosi kiva matka ja tämä kokemus on kyllä ollut odottamatonta. Ja vaikka just totta kai voittoa halua, jos se tulisi voittoa, se seikkailu on tärkeä. Koska tavallaan kun ollaan tässä näin, joka hetkessä mun mielestä pitää nauttia. Ja totta kai mä haluan voittaa tämän kisan, koska mun mielestä mä oon tosi sosiaalinen ihminen ja mulla on tosi semmoinen kiva persoona, mistä kaikki oikein tykkää tai sille, että niin kuin mä tuun kaiken kanssa toimeen. Ja mä oon tosi energinen ja mä tykkään hirveästi kaikista uusista haasteista. Mun mielestä sen takia mä hain tähän. Ja vaikka tää ei ollut helppoa, mutta on just, että ei joka päivä voi olla helppo. Mutta on just kiva, että pitäisi muistaa vaan nauttia tästä näin, koska huomenna se voi olla jo ohi. Itse aiemminkin, että haluaisin kyllä hakea ihan työmahdollisuuksien kannalta ja kyllä se on pienestä asti ollut tällaiset missijutut kuitenkin unelmana. Ja no mulla on talent sellainen, että teen meikin lavalla ja oon jo sitä varten kuvannut sitten semmoisen pienen meikkausvideon ja tehnyt pari meikkiä. Ne tullaan näyttämään sitten siellä Apollossa. Beauty comes from the inside. So beware. Mä oon Marianne Hirvelä, 19-vuotias Helsingistä. Hain tähän Miss Helsinki-kisaan, koska se vaan tuntuu oikealta vaihtoehdolta. Ja sitten muutenkin mä odotan täältä kisalta haasteita ja kokemuksia. Ja niitä on kyllä siis todellakin tullut. Ja
sitten myös olen saanut hyviä ystäviä muista kilpailijoista ja meillä on ollut tosi kivaa yhdessä. Pitäisi voittaa toi Miss Helsinki 2013, koska mä oon positiivinen ja edustava ja mä tuun toimeen muiden ihmisten kanssa. Ja sitten mä saan olla oma itteni tilanteessa kuin tilanteessa. Finaalin talenttiosuudessa mä jo laulaa. Ja siinäkin haastan todella paljon itteeni, että ei, mulla on vähän lavapelkoa, että mulla on vähän kieloutunut tämmönen persona. Mä rakastan esiintyä, mä oon hirveän ujo. Tosi ristiriitaista. Aion laulaa ja toivottavasti pystyy laulamaan. En ole ihan hiljaa laulalla. Pitää olla kaikki eniten. Moikka, eli mä oon Adeliina Kansalainen, 19-vuotias parturikampaaja Otisjärven päästä. Ja mä hain tähän kilpailuun, koska mun on pitänyt monta vuotta jo hakea, mutta sit mä oon aina myöhästynyt siitä hausta. Ja nyt mä sit kerkäsin ja pääsin sitten karsintoihin ja pääsin siitä finaaliin ja oon tosi ylpeä itsestä. Mulla on kyllä antanut paljon rohkeutta tää kilpailu ja oon saanut paljon hyviä kokemuksia ja tälle alalle ja paljon antanut tää kilpailu mulle. Ja moi, mä oon Krista Niskanen, 22-vuotias, Miss Helsinki finalisti numerolla 8. Tällä hetkellä me ollaan täällä Seiskan bileristeilyllä ja mä voitin ton huutoäänestyksen. Finaali meillä käydään 30. päivä tätä kuuta. Ja se käydään Apollossa. Osallistuin Miss Helsinki-kilpailuihin sen takia, että haluan tulevaisuudessa tehdä kauneuden alalla töitä ja olla esikuva nuorille sekä edustaa kansainvälisissä kilpailuissa. Numero 2, Mane Marianne Hirvelä. Numero 3, Leena Ogihaara. Numero 4, Sara Karstinen. Numero 5, Mira Huttunen. Numero 6, Adeliina Kaasalainen. Numero 7, Mirjam Konkalves. Numero 8, Krista Niskanen. Numero 9, Iina Immonen. Ja numero 10, Karona Miljärvi.